Se olisi päivää kaikille ja äitienpäivä päivää kaikille ja mä tuossa kattelin vähän hyvää ohjelmaa tota chili-haaste juttua ja mäkin tuossa vähän niin kun rupeen sanoa, että minullakin on tämä Bon Bay. Mä en tiedä, onko tästä mennyt tulisuusohje, ei tästä pitäisi olla tulisuus mennyt, mutta tää potkii kyllä aika mukavasti tää da bomb potkii. Mä vetäisin tätä jostain, otin kuvankin tästä, kun mä vetäisin tätä äsken tulisuutta naamariin. Lusikka on tossa, kun mä sitä vetäisin tohon lusikalle otin tota, vetäisin tästä. Monia, ketä tätä on maistanut, niin sanoo, että kyllä potkii ja kyllä tulee yli, kun tätä moni ottaa tätä kastiketta tätä sitten, mutta kun meikäläinen on tulisen ystävä, niin kattokaa nyt piru, kun meitsi vetää, täällä bombaa, tästä vaan lusikalla naamariin ja oi, ohojaa, kun se tää lähti potkimaan aika lailla. Kun potkii. Ja sitten mä rupesin kuuntelemaan tuossa keittiössä just, että mitä täällä tapahtuu. Kaikki on 5/5 ja elämä hymyilee. Ja sitten mä rupesin kuuntelemaan, mitä täällä tapahtuu. Niin... What? Tarpeen sataa vettä. Vettä tulee. Alkaa, ajatelkaa. Sataa vettä. Ja meitsillä kiehuu suussa nyt, että lähtee. Mukavaa äitienpäivää. Nyt on päivä. Aamulla paistoi aurinko ja nyt sataa vettä. Joo. Nyt oikein sataa vettä sitten ja tällaista. Kyllä yhtäkkiä en olisi uskonut, että toi taivas repeää tällaiseksi ja rupeaa sataa vettä, niin en olisi kyllä hetki sitten uskonut, että nyt sataa vettä ja tollasta, niin en olisi kyllä uskonut, että vettä rupeaa sataan aika lailla sitten ja se semmoista. Pieni sadekuuro tohon noin ja otetaan tästä taas sitten vähän hapaa vedetään vähän taas niinku. Vedetään kunnolla hapaa sitten. Saatte olla siinä. Siinä saatte olla katsomassa siitä, kun tästä vähän. Näin mä näytän teille vähän, kuinka 10 kilon painolla vedetään. Noin. Vähän vaan vedetään oikein kunnolla, että lähtee, kyllä hapaa tulee. Ja semmoista, ja ei muuta kuin tulista naamariin ja sillä jaksetaan eteenpäin, että kyllä se mukavasti menee tää sunnuntai, että oikein mukavasti on lähtenyt sunnuntai polkastu käyntiin ihan mukavissa, niin kuin sanottuna mukavissa merkeissä on lähtenyt sunnuntai käyntiin ja ollut mukava fiilis. Fiilis on ollut mukavasti. Kaikki lähtenyt ihan sillai mukavasti menee. Elämä vaan hymyilee ja menee mukavasti, kun hommat rullaa. En olisi uskonut, että tämä aamu on lähtenyt niin mukavasti käyntiin. Täytyy ottaa paperiakin tosta niin, että mukavasti olisi lähtenyt aamu käyntiin. Että mä mietin. Mietin sitä, että niinku sitä, kun potkii, että
just mietin sitä, että mä... Niin kuin sen mä mietin vain, että minä soitan sinne pankkiin. Että soitan pankkiin, että mä saan sen pankki... Että saisin pankkiajan itselleni maanantaille. Tai huomisen, niin kuin sanotaan huomiselle pankkiajan, että mä menen konttoriin. Mutta sit siinä oli semmonen juttu sen virkailijan kanssa, että ne lähettäis mulle semmosen... Ne koodit, millä... Ne lähettäis ne mulle ne koodit, ja siinä menis vielä jonkun aikaa, kun ne lähettää ne koodit mulle. Niin kuin, että mä saan sen koodin, millä mä sitten aktivoin sen mobiilisovelluksen, että pääsee pankkitilille suoraan. Että laitetaan ensiksi tietty koodi, sitten on se koodi, että päästään pankkitilille. Niin ne, että mä saisin sen, kun se pitää aktivoida, muuten se ei toimi, jos ei pankki aktivoi sitä. Niin sitten se sano siellä puhelimessa, että hän laittaa suoraan puhelin tähän, sille puhelinnumerolle, millä minä soitin pankkiin. Tai pankkivirkailijalle soitin, niin se antaa sitten mulle semmosen koodin, minkä mä sinne ensiksi syötän. Sit se antaa mulle väliaikaisen PIN-koodin sinne, jonka mä syötän sinne. Ja sit mä itse sen jälkeen valitsen oman PIN-koodin, minkä minä muistan ulkoa sitten jatkossa. Laitan sinne, laitan sen, vahvistan sen ja se on siinä ja kaikki meni loistavasti. Ja mä sanoin, että ohjelma pelittää ja on the road, näin se vaan menee ja kaikki meni niin kätevästi, mä en olisi uskonut, että se meni niin kivuttomasti ja niin hienosti kuin se olla ja osaa. Ja on kyllä niin kuin tyytyväinen sille asialle, että se meni tosi kivuttomasti se homma ja kaikki toimii ihan loistavasti. En olisi uskonut, että se menee noin hyvin. Siitä on aikaa, kun meikäläinen kävi siellä pankissa tekemässä sen aktivoinnin siellä pankissa. Se aktivoitiin pankissa ja sitten nyt mä jouduin sen, kun se meni sen takia, kun mä laitoin puhelimen tehdasasetuksi, niin mä jouduin uudestaan sen aktivoimaan. Se on hyvä, että se joudutaan aktivoimaan uusiin laitteisiin niin kuin uudestaan, ettei sitä vaan voi tosta noin vaan käyttää, kuka tahansa voisi sitä käyttää. Näin. Mut joo. Ihan mukavasti täällä on mennyt, nyt on vähän sateisempi. En oo yhtään kattonut tosta, voisin näkkiä tsiikasta. Mikä on tämän päivän tilanne täällä, että no, sateista, ja mitäs maanantaina? Sataa, koko maanantai, aamu 9, kello 00:00, ja silloin sataa tonne aamu 9 asti. TV, mä otan tosta TVn, ja... Tänään on huomenna on 10. päivä tammikuuta. 10. päivä ei tammikuuta, kun toukokuutahan se on. Toukokuun 10. päivä ei tammi. Niin. Sitten mä katson täältä Foxy. 22:00. 22 huomenna. Ensimmäinen kauden 5. jakso. With Woman Kill. Ei tule Walking Dead. 10:00 ei tule, kello 22:00 ei tule Walking Dead. Ei auta itku murhamarkkinoilla. Elinagentti laittaa kovaa vastaan. Sinne tarvitaan yllättävää apua miehiltään. Näin. Sellaista. Ja sitten otetaan tästä vielä loppuun nopeasti. Iltalehden sivut. Mitä Iltalehti tarjoilee? Skottilaisille jälleen voittovaaleissa. Itsenäisyysäänestyksen etenemisessä olisi absurdi ja törkeä. Postikorttini puhelu ruusu muistolle, näin vaikuttaa äitienpäivän suunnitelmiin. Näin tämä vaikuttaa äitienpäivän suunnitelmiin. Yllätä äiti helpolla keksikakulla vielä nopeampi, jos oikeat yhdessä vaiheessa. Sitten täällä on Gaming Week. Gigantilla on Gaming viikko, jopa 40% alennuksia.
Sitten täällä on digitekniikkaa. Tuhoatko puhelimesi akkua huomaamatta? Lataa oikein ja pidempään sen elin. Lataa oikein ja pidennä sen elinikää. Näin. Puhelimen oikea oppinen lataaminen on ikuinen keskustelun aihe. Älypuhelimien pitempään pitää akkua latauksessa ei ole suositelta, eikä puhelimen akku tulisi päästää suinkaan kokonaan. Asiantuntijat ovatkin jo pitkään suositelleet, että luuria ei tulisi pitää laturissa yhtä jaksoisesti yön ylitse. Tämä kun voi lopulta vaikuttaa akun maksimikapasiteettiin negatiivisesti yölatauksesta, lopullinen voi olla kuitenkin ongelma, mikäli puhelinta ei ole pikalatausta. Nyt asiantuntijat suosittelevat erästä kikkaa, joka voi estää akun ylikuumentumista. Kännykän pitäminen laturissa luonnollisesti kuumentaa laitetta, usein luurin selkeys muuttaa jopa huomattavan lämpötilan akuksi tietämättä. Ylimääräinen kuumuus kuitenkin haihtuu luonnollisesti laitteen rungon kautta. Tilanne on kuitenkin toinen, mikäli puhelin on upotettu massiiviseen suojakuoreen. Näin. Että sellainen tapaus, kannattaa käydä lukemassa muutenkin toi systeemi. Mutta joo. Tällä kertaa käykää ihmeessä kattelemassa ja lataatko sinä puhelintasi oikein ja tämmöstä ja joo, täällä on joku on laittanut itsensä niin kuin, tää on plus lukijoille, ei pysty kattoon. Suomessa on todettu 160 uutta tartuntaa. Katso alueesi tilanne, mikä on alueesi tilanne. Ja sitten joku 55-vuotias on laihtunut sähköpyörällä 20 kiloa verenpaine ja veriarvot kuin rippikouluikäisellä. Että joku on mukaan sähköpyörällä joku on saanut 20 kiloa pois pelkällä sähköpyörällä. En tiedä sitten vaikuttaako ruokavaliokin siihen, mutta ei se pelkkä sähköpyöräily ei laihduta. Kyllä siinä on muutakin on kuin pelkkä sähköpyöräily. Näin. Sitten käykää ihmeessä katselemassa uutisia sitten. Huomioin nokosia. Rakastavat torkkuja, tämä jenkkifirma valkkaa jonkun nukkujan. Että sellaista, mikäs tää on sitten. Mutta käykää ihmeessä tsiikaamassa ja uutisia katsomassa ja tuommoista. Presidentti Sauli Niinistökin onnittelee äitejä nytten äitienpäivän kunniaksi. Ja nyt on joku Eurooppa-päivä, mutta se Eurooppa-päivä minua ei kiinnosta. Ei sitten yhtään mikään Eurooppa-päivä. Ei voisi vähempää kiinnostaa Eurooppa-päivä. No voi justiisa. Ai ei, kun tää oli vaan, että Roosa Meriläinen vaikuttui PP-talon upeasta nuorisosta. Jotain minä mummona muistelen. Joku saakutin Roosa Meriläinen, ei ketään kiinnosta. Joo. Sitten Obaman perheen koira on kuollut. Se on paha juttu, että perheen jäsen on lähtenyt. Se on paha juttu. Harrastatko avantouintia?
Kyseinen laji vietiin uudelle tasolle. Joo. Kannattaa ihmeessä katsoa uutisia, mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin oikein mukavaa päivän jatkoa teille kaikille, 5/5. Hymyä huuleen, ei anneta sateen lannistaa näihin kuviin ja tunnelmiin.